Ja kun toi tyttö kovin enää jaksa tanssia, niin täytyy tällä korvata se sitten juoksa yssinä. Se on semmoinen homma, että ei sitä voi muista huolta kantaa, jos ei pian itse huolta. Että sitä jää muuten sitten muiden vaivoiksi ja huoleksi. Elikkä täytyy koittaa pysyä terveenä ja kunnossa, että jos niinku sillä tavalla sitten vakuuttaa ainakin itsensä, että on tosissaan vastuussa tässä yhteisöstä.